Laila tässä täältä Ausmäestä, terve. Tänään on tiistai 26. päivä elokuuta 2025. Ulkona näyttää olevan 15 astetta lämmintä. Joku aika sitten siellä sato, mutta nyt se on jo kuivanut tuolta katoltakin, kun sitten aurinko paistelee tollain noin. Muuttokuormaa saisi vaan sen verran, että auton keskiosasta purin ja sitten siirsin vähän autoa, pääsen perää purkamaan, että sillain. Joo, mä tein jo toisen videon, mutta kun sähelsin niin paljon, että ei sitä voi oikeasti laittaa, kun se kaatui ja kääntyi ja ynnä muuta. Niin. Jospa nyt pysyteltäisiin niin kuin tässä näiden kuvausrajoissa, eikä lähetä sitten sellaisia yrittää. Mulla on hellalla tuolla aamiainen tulossa, niin sitä mä tuossa näytin. Ja sitten multa lipesi tämä kännykkä pois käsistä, niin sitten se kääntyi ympäri ja sitten näkyy vähän mitä sun sattuu. All right. Joo, mutta ilolla mennään, eikö sitä juu? All right, moi moi!